Argas! Sä et saa! Argas! Tuo on rumaa! Argas, ota siitä! Argas, ota siitä harjaa! Ota siitä harjaa! Ota harjaa! Nyt täytyy ottaa harjaa ja vähän siivota. Argas! Sun pitää vähän siivota, Argas. Ei tuotta happea. Tuo Argas tuotta happea. Ei, onks jollain vai? Kuljetti saatana. Eiks pääse ulos täällä? Ei pääse, Venä sekunti. Pitäis käydä siivoamaan. Joo. Hei, tuolla. Miksei? Se verran täällä happea. Siivoavat. Siivoavat huomenna. Vittu onko sikka yrien?